tässä taas moi. Eli tosiaan tässä nyt on vähän työstänyt lisää tätä EP-ideaa ja sitten kanssa nauhoitellut ja sitten kanssa vähän pohtinut tätä V-logia, että minkälaista tästä työstä sitten. Ja huomannut semmoisen hyötynäkökulman saman tien, että tämä on tämmöinen viikoittainen päiväkirja siitä, että mitä on tullut tehtyä ja vähän sitten tulevaisuuden suunnitelmia. Ja tämä vaikuttaa auttamaan kanssa noihin nauhoitusjuttuihin ja huomaa, että mitä aikaisemmin on työstänyt silleen demoja aika nopealla tahdilla ja monesti ne on sitten jäänyt siihen sille asteelle, mitä on tehnyt, niin sillä yhdellä kertaa. Ja tässä nyt heti huomaa, että kun työstää vähän pidemmällä aikavälillä, niin huomaa, että tavallaan uudella korvalla pystyy kuulemaan vähän paremmin sitten vähän hyviä ja huonoja juttuja nauhoitteista. Ja tosiaan sitten tulee vähän ideoita, että mitä voi testata ja vähän kokeilla erilaisia juttuja. Ja vaikuttaa ihan hyvältä tämä videoiden tekeminen, että tosiaan kans ihan, vaikka ei välttämättä katsoja olisikaan, mutta tavallaan niin omaksi iloksi tehdä tämmöistä dialogia. Ja tosiaan EP:ssä sen verran, että tässä on vähän niin kuin jo silloin aikaisemmin mainitsin, että kaksi biisiä on tavallaan jo vähän niin valikoituneet. Tässä on pikkuisen työstämään tässä, että mitä muita biisejä ottaisin mukaan tähän EP-idealle. Ainakin nyt alustavasti toi Night Ride ja Carefree on semmosia aika hyvällä mallilla olevia kappaleita, joista silleen sain aika nopealla tahdilla tehtyä uudet versiot. Ja niitä on sitten nyt hionut tässä nyt sitten sen aikaa, mitä nyt on tullut nauhoiteltua. Ja sitten yksi mitä nyt olen työstämään uudestaan, niin on tuo Mystic. Se on myös semmoinen ihan hieno idea tavallaan, ja että sitä voisi vähän silleen ehkä noissa muissa kappaleissa, mitä mä oon katsellut, niin ehkä vähän pitää vähän enemmän sovitusta ja vähän sävellystyötäkin vähän miettiä tavallaan, että siinä kanssa on vähän työstöä ja kanssa sitten käydä läpi noita vanhoja riffejä ja liidejä, että miten hän on mennyt ja koittaa tehdä niistä sitten uudet versiot, mutta tavallaan silleen niin koittaa pitää tavallaan ne vanhat hyvät jutut siellä mukana ja työstää niitä niin uuden näköiset versiot. Ja sitten melkein saman tien aloin kanssa työstämään tämmöistä esittelyvideota mun soittokamoista, koska ajattelin, että se on aika oleellinen kanssa tässä EP-nauhoittelussa, että millä kamoilla lähden liikenteeseen. Ja tosiaan semmoinen video on työn alla tossa. Ja jos sen teistä tämmöisen V-login yhteydessä, niin se saattaa olla sitten oma videonsa sitten, missä käyn läpi. Ja sekin on kahdessa osassa sitten, että varmaan niin kotona oleva setup ja kitarat, ja sitten varmaan erikseen vielä sitten treeniksellä sitten esittelen vähän sitä mun vahvistinta ja sitten pedalboardia. Ja sitten vähän sitä nauhoitusympäristöä tavallaan, mitä mä oon miettinyt siellä. Ja sitten tosiaan passot ja rummut varmaan nyt tulee tosiaan itse nauhoitettua. Ja sitten ehkä mahdollisesti tulee sitten treeniksellä sitten ihan kunnon rumpuilla, mutta se on vielä työn alla tässä. Että joka tapauksessa vähintään Easy Drummerilla tulee ja sitten tosiaan on tuolla HX-tontilla omat bassot. Sitten kun ajattelin tavallaan käydä läpi sitä Pro Toolsia ja sitä, mitä mä nauhoittelen olisi ihan kanssa mielenkiintoista kuulla tavallaan, jos jotakin vinkkejä tai näkemyksiä tavallaan, että miten kannattaisi tehdä, että kommentteihin voi kyllä ihan hyvin laittaa, että tavallaan otan mielelläni vastaan kaikista palautetta. Että, ja voi olla, että saattaa olla, että ehkä laitan jotakin raakaversiota, jos se nyt V-logeihin, niin ainakin, tai jos sen julkaisen erikseen, niin ainakin V-logeihin laitan tämmöisiä teasereita tavallaan näistä eri versioista, mitä kappaleista on tässä ajan saatossa tulee sitten. Ja tosiaan Night Ride, se on tämmönen lyhyt hard rock, tämmönen mukava pläjäys ja siinä tosiaan innoituksena oli tämä Easy Drummer 2 hommaaminen ja siellä löytyi hyvät tämmöiset hard rock rumpu tämmöiset valmiiksi nauhoitut, joka kuulostaa, tai siis ne on oikeasti soitettu sinne ja tosiaan inspiroi sitten, että siihen kehittelen sitten kitarajuttuja ja aika nopeasti syntyi tämmönen mun mielestä ihan hyvän kuulunen kokonaisuus. Ja tällä hetkellä nyt mitä nyt tein uusia juttuja siihen, niin huomasin, että se kaipaa ehkä tupla kitaranauhoitusta, jota voi ehkä sitten myöhemmin käsitellä tarkemmin. Ja sitten melodiat soitin nyt uudestaan kanssa, että siinä oli ehkä soundissa huomasin, että siinä soundissa oli vähän semmoista tiettyä, mikä ei mun korvaan oikein miellyttänyt. Ja sen takia otin sitten uuden version siitä ja tällä voi työstää sitten vähitellen ja sitten tosiaan ottaa opiksi tavallaan, että mikä kuulostaa paremmalta ja mikä kuulostaa huonommalta ja sitten miettiä, että mihin sitä lopulta päätyy. Ja
Toki tässä pitää nyt mielessä myös se, että luultavasti kitarat saattaa tulla kokonaan uusiksi sitten tuolla treeniksellä, että on tavallaan sitoutunut tulla pitempään hommaan ja ajattelin ainakin yrittää sitä tosiaan treeniksellä nauhoittelua. Sitten tosiaan toinen kappale, mitä on tässä nauhoitellut, on Carefree. Ja se on taas tämmöinen hempeämpi, vähän balladinomainen tämmöinen kappale, joka kanssa syntyi silleen aika nopealla tahdilla. Ja siinä itse asiassa mä alun perin kehittelin sanoja siihen ja sitten vähän niiden pohjalta aloin tekemään melodiaa. Ajattelin tavallaan, että laululle. Mutta sitten se mun mielestä toimii myös ihan hyvin tällä instrumentaaliversiona. Ja toki vähän sitä tyyrittelee tavallaan, että miten kitaralla soittaisi vähän silleen tavallaan, ehkä laajennetummin sitten tavallaan kuin miten laulain ja lauloja siihen. Ja sitä on myös työstänyt tuossa ja siihenkin kanssa on tullut lisää ideoita, että miten sitten tavallaan sitä ensimmäistä demovedoksesta tai raakaversiosta tavallaan lähtee liikenteeseen. Niin. Sitten tosiaan kanssa se on jäänyt vähemmälle, mä en ole koskittimia ollenkaan lisännyt noihin raakaversioihin, mutta tavallaan sitten vähän ehkä semmoisia pieniä, ne on aika kitaravetoisia kappaleita, niin koskittimia varmaan saattaa tulla ehkä vähän silleen niin luomaan tunnelmaa. Mutta sitäkin voisi työstää jossakin vaiheessa MIDI-koskettimilla ja katsellaan Pro Toolsin soundivalikoimaa siihen. Niin. Ja tosiaan tässä nyt sitten työstän ja tosiaan tässä nyt ehkä sanotaan, että niin viime V-logista ei nyt hirveästi, että tavallaan se suurin saavutuksesta oli tavallaan 2 raakademoa, jotka sain tehtyä ja nyt tällä niin vähitellen sitten työstää sitten, että katsoin tavallaan aina tilanteen mukaan, että nyt on pääsiäinen tässä ja miten ehtii. Mutta tavallaan huomaa, että tässä edesauttaa se, että tavallaan ottaa tämmöisen niin pitkäjänteisen niin tavoitteellisen soittamisen tähän ja nauhoittamisen ja tosiaan sitä myötä sitten niin työstää vähitellen sitten niin hiotumpaa versiota sitten, ja sitten voi ehkä julkaista sitten Spotifyssa vaikka. Se on tavoitteena. Ja ehkä myös keikallakin sitten, että taustanauhat voisi olla semmoisia, että niitä voisi tosi keikalla sitten käyttää omalla taustanauhaa sitten. Joo, tässä on lyhykäisyydessä älyttömästi nyt tämän videota ennen tosiaan, että tuossa kirjoitin vähän. Ja sitten tosiaan tässä kanssa tämä videoiden tekeminen tavallaan kanssa hioutuu tässä. Ja tosiaan tarkoituksena kanssa tehdä tämmöisiä niin monimutkaisempia videoita ja tavallaan opetella tätä videoeditointia tässä samalla. Ja kans sitten tavallaan pähkäillä tavallaan, että mihin suuntaan tämä EP menee. Ja tosiaan, että varmasti tulee semmoisia hitaampia jaksoja, välillä taas sitten enemmän jaksoja, milloin saadaan tehtyä enemmän aikaa. Joo, tämmöistä tällä kertaa. Katsotaan tuossa pääsen jälkeen, sitten voisi ottaa lisää. Tosiaan työn alla on se soittokama-video tältä kotoa, että semmoinen olisi tulossa sitten jossakin vaiheessa. Eikä tässä sen kummempia. Moi!